Yes. Katoppa, se on heti siellä. No niin, ei minkäänlaista ongelmaa. Kiitos, kun sain tulla. Pokelan Suvi, tosiaan perhekeskuksen kehittäjä tuolla Keski-Pohjanmaalla on mun nimi. Ja mä oon työskennellyt aikaisemmin neuvolassa ja sen takia tämä on mulle ehkä semmoinen lempilapsi, jos niin voi sanoa, vaikka tietenkin kaikki perhekeskuspalvelut on yhtä tärkeitä, mutta silloin neuvolatyössä niin monesti mietin, että miksi varhaiskasvatuksen kanssa ei tehdä enemmän yhteistyötä, koska he näkee lapsen viitenä päivänä viikossa noin 8 tunnin ajan ja me nähtiin 1 tunti kerran vuodessa, jos puhutaan leikki-ikäisestä. Ja meidän täytyi neuvolassa arvioida laajasti lapsen kehitystä ja vointia, kun taas he siellä oikeasti näkee sen joka ikinen päivä, oli paljon enemmän kartalla kuin itse. Monesti saattoi olla, vaikka olin kuinka kiltti ja ihana neuvolan täti tietenkin omasta mielestäni, mutta saattoi olla, että pikkusen saattoi jotakin kaveria hirvittää, kun se tuli sinne neuvolaan. Ja vielä kun siinä oli äiti puhunut etukäteen, että rokotuskin tänään sitten tulee ja sitten piti pomppia yhdellä jalalla ja piti osata tehdä jos jonkinlaista temppua ja laittaa R-korren ympäri ja vaikka mitä, niin saattohan se olla, että siinä meni vähän kielisolmuun tai ei huvittanut pysyä yhdellä jalalla tai ei halunnut piirtää jos jonkinlaista palleroa. Sitten tuli ylimääräisiä käyntejä, piti ottaa uutta ja vähän vanhemmille huolta, että kyllä teidän pitää nyt harjoitella tämän teidän lapsen kanssa tätä. No kyllä se päiväkodissa osaa, no niinköhän. No sitten saattoi, että soitin sinne, joo, osaa se, no, okei, okay. No ei siinä. Mutta paljon tämmöistä niin kuin ylimääräistä souvia, mitä ehkä pystyttäisiin välttämään. Toinen oli, saattoi olla tämmöinen joku 5-vuotias poika, joka mulle ihan sanoi suoraan, kun hän piirsi Lene tämmöisen arviointimenetelmän vaatimaa ympyrää, että ei kun leikkas saksilla sitä ympyrää, niin hän sanoi, että mä kyllä tein tämmöisen eilen päiväkodissa, kun mua kehuttiin, kun hänelle oli tehty kehu. Ja siinä vaiheessa rupesin miettimään, että no niin, he tekee siellä kehua 5-vuotiaana, mä teen täällä Leneä, samat ympyrät me leikkuutetaan sillä muksulla, että onko tässä mitään järkeä. No, sitten kun pääsin mukaan tähän LAPE-työhön, niin ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen yksi fokus, mihin kannattaisi kiinnittyä ja kutsuin kokoon sitten varhaiskasvatuksen väkeä ja neuvolan väkeä ja meidän neuvolan lääkärin ja kysyin, että mitä me voitaisiin tälle asialle tehdä. Ja sitten lähdettiin miettimään, olisiko tämä Lene nyt semmoinen asia, mitä pystyttäisiin lähteä tekemään siellä varhaiskasvatuksessa. Mietittiin, että tätä kautta me pystyttäisiin antaa perheelle semmoinen positiivinen fiilis siitä ikäkausiarviosta niin, että neuvolassa ei olisi sitä pelkästään pomppimista ja hyppimistä, vaan siellä pystyttäisiin oikeasti puhua niistä asioista, mitkä perheelle on yksilöllisiä ja tärkeitä. Pystyttäisiin lisäämään vuosittaista yhteistyötä päiväkodin ja neuvolan välillä ja välttää sitä päällekkäistä arviointia. Niin, että meillä olisi yhteinen menetelmä ja meillä olisi myös yhteinen kieli. Myös sitten varhaiskasvatus on ottanut ihanasti tämän vastaan meillä ja on sanonut useampaan otteeseen, että meillä on nyt paljon parempi väline tähän työhön ja meillä on paljon parempi väline arvioida sitä lapsen kehitystä, mitä me voidaan tukea perhettä siellä varhaiskasvatuksen puolella. Ja niin, me aloitettiin sitten tässä pikkuhiljaa vuoden verran sitä suurin piirtein suunniteltiin ja 3 päiväkodin alueella nyt on aloitettu meillä Keski-Pohjanmaalla tämä kokeilu, eli Kokkolassa, Koivuhaan ja Peurankadun päiväkodeissa, jotka kiinnittyy Koivuhaan neuvolan alueeseen ja sitten Toholammilla Sateenkaaren päiväkodissa. Tässä näkyy nyt suurin piirtein, miten tämä yhteistyö meillä kulkee. Eli 2,5-3-vuotiaiden, sitten tämä ensimmäinen Lene-arvio, siitä vuosittain sitten 4-5-6-vuotiaiden Lene-arviot, niin ne tehdään päivähoidossa siihen koulutetun varhaiskasvatuksen opettajan tekemänä, joka tuntee sen lapsen, on sille tuttu ja jota pystyy suorittaa siellä päiväkotipäivän aikana. Eli meillä sattuu olemaan 2 ihanaa konkaria Leneessä, 2 terveydenhoitajaa, jotka oli koulutettu tähän Lene-kouluttajiksi ja he pystyivät sitten pitämään koulutukset näille varhaiskasvatuksen opettajille. He hankkivat itse välineistön päiväkoteihin ja he pystyivät lähteä tätä toteuttaa. Eli käytännössä nuo karkeat hienomotoriikkatehtävät, puheen kehityksen tehtävät ja tunneilmaisuarviointi ja yhteistyötaitojen arviointi tapahtuu siellä varhaiskasvatuksessa. Tieto välittyy sitten neuvolaan ennen neuvolatarkastusta, joko vanhemman mukana tai sitten automaattisesti kädestä käteen neuvolan ja
varhaiskasvatuksen välillä. Tässä tulikin nyt sitten se eka mutta. Meillähän on ollut niin kuin varmaan monessa paikkaa käytössä tämä nelivuotislenen tiedon siirto neuvolasta varhaiskasvatukseen ja toisinpäin vanhemman välityksellä. Ja ne laput vaan tahtoo aina jäädä jonnekin. Nimimerkillä kokemusta on itselläkin auton takapenkillä tai laukun pohjalla olleena niitä lappuja. Ja ai niin, tämä piti muistaa viedä neuvolaan, tämä piti muistaa viedä päiväkotiin. Ja me haluttiin, että se pystyisi mennä automaattisesti. Perheet itsekin sanoivat, että miksei tämä nyt voi mennä teiltä sinne, miksi mun pitää muistaa kuljettaa tämä. Pitkän kypsyttely ja kehitystyön tuloksena niin sain sellaisen soiten tietosuojaryhmän läpäisemän kaavakkeen, missä minkä vanhemmat lukee ja katsoo, että okei, että tämmöiset tiedot mun lapsesta on täällä varhaiskasvatuksessa tehty. Tämmöiset mä oon nähnyt nämä, mä tiedän mitä täällä lukee ja nämä kohdat ne siirtyy suoraan neuvolaan. Että kun me mennään neuvolatarkastukseen, niin he tietää mitä me ollaan siellä varhaiskasvatuksessa tehty. Näin ollen niitä tehtäviä ei tarvitse tehdä uudestaan, koska sehän on se kriittinen piste, että vielä jos sä teet leneen siellä varhaiskasvatuksessa ja joudut tekemään samaan neuvolassa, niin se ei aja sitä asiaansa. Neuvolassa sitten suoritetaan loput siitä tehtävistä ja tehdään kokonaisarvio ja pystytään antaa sitten sinne varhaiskasvatukseen takaisin palautetta, että näin meillä meni täällä ja teillä oli mennyt siellä näin ja meidän yhteinen fokus on nyt tämän perheen osalta vaikka siinä, että tämän lapsen karkea motorisia taitoja voidaan parantaa. Ja tämä on myös hyvin semmoinen luotettava menetelmä. Tässä on vähän hyötyjä ja haasteita. Eli nyt on se yhteinen arviointimenetelmä, yhteinen suunnitelma ja myös sitten nämä ylimääräiset kontrollikäynnit ja tämmöiset voi vähentyä, koska ei tarvi enää sanoa lapselle, että no harjoitelepas tätä juttua, tuu 2 kuukauden päästä uudelleen, vaan jos se on vaikka kuukausi sitten tehty päivähoidossa ja hän tulee neuvolaan ja me katsotaan, että oi, sulla on mennyt toi juttu vähän heikosti, kokeillaanpa uudelleen. Hän on saattanut oppia, kun vanhemmat on tiennyt, että okei, tätä meidän pitää treenata. Taikka sitten, jos ei ole vaan treenistä huolimatta oikein lähtenyt sujumaan, niin pystytään sitten laittamaan suoraan lähete esimerkiksi fysioterapeutille ja on tosi luotettava olo sitten sen osalta. Myös sitten, että neuvolakäynnillä jää enemmän aikaa. Neuvolakäyntien aikoja, perheille varattuja aikoja missään nimessä saa lyhentää tämän takia, että jotain jää pois, vaan nyt pystytään enemmän ottaa niitä yksilöllisiä asioita huomioon ja pystytään perehtyä siihen perheen asiaan. Mitkä on haasteita tässä, niin toki aikataulutus, se, että saadaan nämä lomakkeet kulkemaan ajoissa, että varhaiskasvatuksessa on joudettu ja huomattu tehdä ne tehtävät ennen neuvolakäyntiä. Perhe saattaa tulla pikkusen ennen synttäripäivää neuvolaan ja sitten ne huomataan, ai hitsi, että no joo, ei me muistettu sitä sanoa päiväkodissa, sitten se on tekemättä. Mutta sitten se on ja sitten se tehdään neuvolassa, että ei tämä mun mielestä siihen kaadu ja se, että saadaan semmoinen kokemuksen kautta löydetään se rytmi, miten se lähtee menemään parhaiten ja miten me voidaan perheitä parhaiten ohjeistaa. Tämän lisäksi mietittiin, että olisiko jotain muuta, miten perheiden arkea pystyttäisiin helpottaa sen lisäksi, että tätä terveystarkastusta lähdetään vähän muokkaamaan. Ja sitten me ajateltiin ottaa härkää sarvista ja lähteä kokeilemaan sitä neuvolan jalkautumista. Eli tarkastus päiväkodin tiloissa 2,5-3-vuotiaana. Tässä on siksi tämä viiva, koska meillä oli nyt semmoinen kokeilu, että 3-vuotisneuvolat ja 2-vuotisneuvolat yhdistettiin 2,5-vuotisneuvoloiksi, mutta viime viikon päätöksellä se on nyt kumottu ja palataan tähän vanhaan systeemiin, niin siksi mulla on tuossa vähän tuosta hajontaa. Mutta tavoitteena oli tosiaan tiivistää sitä yhteistyötä ja ihan lähteä sit perheen tarpeista niin, että voidaan varata niitä aikoja siihen lapsen kuljetukseen sinne päiväkotiin tai hakuun päiväkodista ja terveydenhoitaja tulee sinne päiväkodin tiloihin tekemään sen lopputarkastuksen. Päiväkoteihin hankittiin tarvittavat välineet ja tehtiin sitten semmoinen sovittava tila, missä sitä pystytään rauhassa tekemään. Eli ennen sitä jalkautumista, niin siellä tehdään se 3-vuotislene normaaliin tapaan sille lapselle ja sen jälkeen perhe varaa ajan neuvolasta ja sanoo, että no joo, siinä vaiheessa voidaan perheelle sanoa jo siellä varhaiskasvatuksessa, että meillä on muuten mahdollisuus, että terveydenhoitaja tulee tänne, että haluatko, että se hoituu tässä vai haluatko mennä neuvolaan. Perhe saa toki itse valita. Sitten mikäli hän sanoo, että no joo, sehän olisi ihan kiva, että heti 8 aamulla, että mun ei tarvitse kuskata ees taas sitä lasta, että hoidetaan se siellä. Niin silloin se sopii ja me ollaan sovittu neuvolan ja päiväkotien välillä sellaiset sopivat päivät ja ajat, että sieltä aamu- ja iltapäivissä sitten.
Ja näin huoltajat on toki läsnä siinä tarkastuksessa, he tulee sinne, siellä on ennalta tehty lene, siinä voi varhaiskasvatuksen opettaja keskustella vähän, että no näin me tehtiin ja tämmöisiä, tällä lailla meidän Pertillä täällä menee täällä päiväkodissa. Ja sitten varhaiskasvatuksen opettaja siirtyy omiin juttuihinsa ja perhe jatkaa siinä sitten terveydenhoitajan kanssa. Mikä parasta tässä on se, että sen jälkeen kun lapsen niin sanotut temput on tehty, niin lapsi voi mennä leikkimään sen oman ryhmänsä kanssa. Ja vanhemmilla on aikaa sitten keskustella kahden sen terveydenhoitajan kanssa. Silloin, jos on parisuhteessa tai omassa jaksamisessa semmoisia asioita, mitä ei halua välttämättä sen lapsen kuulen puhua, niin siihenkin on myös mahdollisuus. Tämä on perheille vaivaton järjestää ja tosiaan tiivistää sitä yhteistyötä, mutta tämä on semmoinen toiminta, kulttuurin muutos, joka vie aikaa. Tämä ei ole ollut meillä kovin kauan vielä käytössä, ihan muutamia käyntejä on vasta tehty. Ja tästä kerätään nyt sitten palautetta, että miten tämä sujuu. Onhan tämä selvää, että se vie terveydenhoitajilta aikaa, se kulkeminen. Myös se, että ei voi välttämättä kaikkia suorittaa siellä päiväkodissa. Monestihan tulee neuvolakäynnillä ilmi, että voitaisiko Vertin korvat kurkistaa, tai ai niin, esimerkiksi, että meiltä on se vesirokkorokotus antamatta, nehän ei siellä onnistu. Että sitten niitä ylimääräisiä käyntejä tulee. Ja onhan päiväkodin touhu sen verran äänekästä puuhaa välillä, että siellä voi olla sellainen rauhallinen tila vähän hakusessa. Mutta näitä me testataan, kokeillaan, katsotaan, miten se rupeaa menemään, ja katsotaan sitten, että onko siitä ihan lopulliseksi malliksi. Mutta nämä on näitä tämmöisiä meidän keinoja, miten me yritetään sitä perheen arkea ja perheen toimimista näissä meidän palveluissa niin parantaa. Kiitos. Tämähän on tämä neuvola- ja varhaiskasvatuksen yhteistyö niin kuin monella tavalla ollut muissakin maakunnissa tapetilla ja tässä te olette kehittänyt tämmöistä mallia. Nyt se Suvi ehdit jo niin pitkälle, mä olisin sulta vielä kysynyt, että kerättekö te, kun te sanotte, että tätä testaatte tai pilotoitte, niin tämmöistä ihan systemaattista seurantatietoa nyt tästä ja viimeisestä kokeilusta. Joo, totta kai, että nyt ollaan tähän asti lähinnä kyselty vähän varhaiskasvatuksesta ja neuvolasta näiltä, jotka tätä toteuttaa, mielipiteitä, että miten se menee. Mutta nyt kun se lähtee kunnolla pyörimään ja saadaan se käyntiin, niin sitten tehdään ihan viralliset kyselyt vanhemmille ja toivottavasti saadaan vähän näitä kouluja mukaan. Esimerkiksi opinnäytetyöntekijöitä, jotka voisi tehdä ihan tutkimusta siitä. Joo, kiitos. Jäädään sitä odottamaan, mutta tämähän on myös paljon kiinni näistä tilakysymyksistä, että nythän ihan uusia tiloja tehdään, missä on päivä, kotikoulu, neuvola, muitakin palveluja, niin silloinhan nämä tietysti mahdollistuu ihan toisella tavalla.